Onko joku lighter settingi paremmin kuin... Miten teillä toimii Geode? Oletteko se downgradeannut? Joo. Toimiiko siellä Geode? Downgrade Mä en oo päivittänyt peliä. Mä testataan Wave, taas enemmän. Ei näin lähti, kun mä käytän loppuun. Mä sain 27 Heartbeatissa Usenkaan. Missä? Heartbeatissa. Nice. Eli vedit koko tason periaatteessa melkein. No joo. Mulla on 31-100 ja se meni ihan helposti.